Mikä on suorakulmaisen särmiön tilavuus? Kuvassa on suorakulmainen särmiö. Särmiön pituus on 40 senttimetriä. Leveys on 30 senttimetriä. Ja korkeus on 25 senttimetriä. Ensimmäisenä valitse oikea kaava. Suorakulmaisen särmiön tilavuus lasketaan pituus kertaa leveys kertaa korkeus. Katso ensin, että luvuissa on sama yksikkö. Täällä oli senttimetri, senttimetri, senttimetri. Kaikissa on senttimetri. Jos on eri yksikkö, niin sitten sinun täytyy muuttaa samaksi. Eli jos täällä olisi metri, sinun täytyy silloin muuttaa se senttimetriksi. Kaikissa täytyy olla sama. Sijoitetaan kaavaan luvut. Eli täällä oli meidän kaava. Pituus on 40 senttimetriä. Leveys on 30 senttimetriä. Korkeus on 25 senttimetriä. Eli V on yhtä suuri kuin 40 kertaa 30 kertaa 25. Seuraavaksi laske kertolaskut. Voit käyttää laskinta. Vastaus on 30 000. Lisää yksikkö. Mitat oli senttimetri, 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 joten tilavuus on kuutiosenttimetri. Täällä on eksponentti 3, eli pieni 3, koska on 3 mittaa, oli pituus, leveys, korkeus, siitä tulee 3.